Hyvää päivää. Minä olen Iivosen Päivi, 48, numero ei ikä. Ja hyvää päivää minunkin puolestani. Olen Henri Kylén ja numerolla 50. Ja Päivi, ei ne numerot meitä hirveänä pahenna. Saamiemme tietojen mukaan Suomessa on tuloerot lähteneet kasvamaan. Köyhät köyhtyy ja rikkaat rikastuu. Vai mitä, Henri? Aivan, Päivi. Mutta onhan toisaalta myös niin, että toisilla ihmisillä on niin paljon rahaa, ettei edes paskalle taivu. Taas toisaalta toisilla ihmisillä on niin vähän rahaa, ettei tarvi edes käydä paskalla. Aivan. Ja seuraaviin asioihin. Tilastoista on käynyt ilmi, että yritystuet, jotka pienille ja keskisuurille yrityksille myönnettyinä työllistäisivät ihmisiä, valuvatkin tällä hetkellä suuryritysten pohjattomaan kassaan. Ja mehän tiedämme, että suuryrityksethän eivät luo uusia työpaikkoja. Vai mitä, Henri? Oletko kuitenkaan miettinyt sitä puolta siitä, että nykypäivänähän itse asiassa irtisanominen on erittäin kallista. Eikö ole oikein, että yhteiskunta tukee näitä yrityksiä tässä heidän toiminnassaan? Suomessa on tällä hetkellä ennätysmäärä työttömiä. Osa työttömistä on aktivoitunut ja järjestänyt kohtalon tovereilleen tilaisuuksia ja juhlia. No niinpä, mutta ainahan me toivomme, että meidän tilaisuuksissa olisi sitä tulta ja tappuraa ja paljon väkeä hurraamassa. Mutta nämä järjestöt itse asiassa niin eivät ehkä toivokaan, että siellä olisi näin paljon porukkaa. Tässä olivat kaikki ajankohtaiset uutiset tällä kertaa. Minä olen Päivi Iivonen ja lähden tästä vaalityöhön. Ja hyvää päivänjatkoa myös minunkin puolestani. Minä olen vieläkin Henri Kylén ja minä itse asiassa, Päivi, lähdenkin eduskuntaan. Niin, minun avustajakseni.